moi. Tällä hetkellä kaikki puhuvat koronaviruksesta ja niinpä minäkin, vaikka tässä on se riski, että sanat vanhenevat jo suussa, koska tilanne muuttuu niin nopeasti. Me kaikki olemme kuunnelleet maan parhaita asiantuntijoita THL:stä, sosiaali- ja terveysministeriöstä ja näin on tietysti toiminut myös maan hallitus. Silti minulle on syntynyt se mielikuva, että Suomessa on tehty liian myöhään ja liian vähän. Maallikon on esimerkiksi vaikea ymmärtää, että samalla kun suljetaan tai estetään kaikki yli 500 hengen tilaisuudet, joka on varmasti järkevää, ja samalla kun pienempiäkin harrastaja, kerhoja, junnujen treenejä, joissa on muutama kymmenen ihmistä, samalla kun niitä peruutetaan, mikä sekin on varmasti järkevää, niin samalla kuitenkin esimerkiksi koulut, joissa on satoja oppilaita, toimivat, vaikka niissä voi olla oppilaita tai heidän vanhempiaan, jotka ovat jo sairastuneet tähän virukseen. Joka tapauksessa uskon, että hallitus tekee parhaansa ja kokoomus tukee hallitusta kaikessa siinä, mitä se tekee tämän viruksen laajentumisen tai laajenemisen hidastamiseksi. Muutakin kyllä tapahtuu. Tilanne Kreikan ja Turkin rajalla on entisellään. Tämä on synnyttänyt Suomessa keskustelun siitä, että mitä vastaavassa tilanteessa tapahtuisi Suomessa. Pääministeri Marin sanoi, että meillä olisi mahdollisuus laittaa raja määräajaksi kiinni. Mutta sisäministeriön kansliapäällikkö, uusi vihreä kansliapäällikkö, sanoi Maikkarilla 5.3., että Suomi ottaisi kansainvälisten sopimusten mukaisesti hakijat vastaan ja käsittelisi nämä turvapaikkahakemukset. Hei haloo! Jos Vladimir Putin marssittaa 50 000 niin sanottua turvapaikanhakijaa Suomen rajalle, niin aivan varmasti laitamme rajan kiinni ja ajattelemme kansallista turvallisuutta. Pitää sanoa, että ehkä tällainen naivi idealisti sopii hyvin vihreiden eduskuntaryhmän juristiksi, mitä hän on ollut. Ehkä hän sopii jopa yhdenvertaisuusvaltuutetuksi, mitä hän on ollut. Mutta tällainen naivi idealisti ei sovi sisäministeriön kansliapäälliköksi. Ei muuta. Moi.